Eihän tää tässä kamerassa miltään näytä, mutta tää on ihan suoraan sanottuna sairasta. On kyllä. Terveisiä Kuopiosta. Me ollaan Puijon tornilla näes. Täällä ollaan kuvailemassa tänään eeppistä videota. Äijät on menossa siellä ja me ollaan menossa tonne ylös nyt syömään. Katsotaan mitä tästä tulee. Mietteesi Ville. Puijon tornissa. Mietteesi. Puijo. Mä en tiedä, kun kysyt, että mitä kannattaa tehdä Kuopiossa. Niin... Ei myös mitä puijo. Niin, me ollaan vaan sanottu somessa, että me tullaan Kuopioon. Niin kannattaako Puijon tornilla? Sinne, no tässä, nyt, ollaan. Tässä nyt ollaan. Mitä sitten? Se on hyvä, että tämä video niin alkaa tästä. Niin, niin. Kukaan ei edes kirjoittakaan. Eikä kaikki kävitte Puijossa. Kyllä. No kyllä siellä joku on kirjoittanut kuitenkin. No me käytiin nyt täällä. Me käytiin Puijossa. Yes. Täällä ollaan tosiaan Puijon tornissa. Puijo Peak-niminen yritys on niin kuin näiden kanssa on tehnyt yhteistyötä. Me ollaan siis täällä tuommoisessa pesisturnauksessa mukana, Puijon pesis. Ja hän on sitten saanut sumplittua tämän Puijo Peakin kanssa. Suuri kiitos heille. Me päästiin nyt tänne syömään. Meillä on ilmeisesti lohisoppaa tulossa. Ja sitten illalla tulee toinen yllätys. Ja sitten huomenna aamulla vielä ennen kuin lähdetään, niin se yllätys liittyy tuohon. Joo, sitten mitä odotuksia? Kiva. Sitten tulee kiva. Niin kyllä tulee, se näytti ihan superkiva. Tuossa oli onneksi tuo video, mistä vähän pystyi luuttamaan. Joo, ettei tarvitse ihan silleen mennä sokeena. Siis kuulosti pahalta, kun ennen kuin me tultiin tänne, niin noi tyypit, jotka meitä täällä on vähän niin kuin postannut, niin sanoi, että meillä on siellä Puijolla sitten niin kuin yllätys. Mm-hmm. Ja mulle tuli heti tietenkin mieleen se, kun mä olin niin kuin Hangossa, jossa tultiin vähän niin kuin tämmöistä näkötornista alas semmoisella vaijerilla. Mä olin ihan varma, että se on joku semmoinen juttu. Puhuen kiitos, se ei ole nyt tässä se case, koska olemme aika korkealla. Oi, mun tulee niin huono olo pelkästään. Kun edes miettii. Mut joo, täällä näkyy eri ilmansuuntia. Länsi on tuolla. Ja on muuten kuopijollaista mehtää. Rupeaa aina vienttämään ja kienttämään suomen kieltä ihan pilalle näissä paikoissa, kun kuulee muuta. Sottapi olla olemattakin. Mut joo, kivan näköinen. Tulee mieleen vähän Näsineula. Sielläkin pääsee tälleen kahvittelemaan siinä Särkänniemessä. Mutta siellä mä oon käynyt muutamaan otteeseen. Siellä on myös hieno ravintola. Tässäkin oli semmonen aika fiinin näköinen rafla. Niin. Ei tää pyöri varmaan. Mut siellä pyörii se ravintola. Pyörii päässä. Mut joo. Sitten täällä on tämmönen söpö kahvila, missä on kaikkea kivaa. Vähän paikallisia tuotteita. Jumakauti. On muuten hyvän näköistä. Ai herra jestas. Lohisoppa. On kunnon tommoista. Ja kunnon tommonen rouheeleipä. Huhhuh. Spelttileipä. Nyt maistuu hyvä ruoka. Sen jälkeen me lähdetään pelaamaan kukaan pesistä. Toivottavasti katsotte sen. Se tulee varmaan tän videon jälkeen. Mä en halua sitä hirveästi spoilata, mutta me käytiin jo vähän pelailemassa. Mut pesikseen se liittyy ja... Voin sanoa, että ainakin oli hauskaa. Ja kiva olla Kuopiossa. Kuopio on mun mielestä tosi kiva kaupunki. Mä oon täällä aikaisemminkin ollut niin kuin yhteistyökuvioissa ja kyllä tänne on aina kiva tulla. Ajettiin tänne tosiaan tänään 4,5 tuntia. Piti aika aikaiseen lähteä, mutta ei se mitään. Harvakseltaan tämmöisiä tilaisuuksia tulee. Nyt me jäädään nauttimaan maisemista ja syyä hyvin. Ensimmäistä kertaa Suomen historiassa. Kuka nukkuu? Ihmiset nukkuu Puijon tornissa. Tää on nyt siis kaikkien kuopiolaisten ylpeys. Kyllä. Ja me ollaan nyt täällä. Me tullaan tänne näin. Hyvää yötä vaan Kuopio. Kauhea ukkosmyrsky. Ollaan siellä ukkosjohtimena. Toivottavasti ei oikeesti tullut. Aika kirkasta näytti olevan. Joo. Mutta me pitään ulkona. Matka vessaan on pitkä. On. 65 metriä alas. Jep. Siis mä niin jotenkin näen tän, että joku häly menee yöllä päälle ja tullaan poliisit tänne näin. Sittasti ei. Putkassa se tuudettajat. Tuudettajat. Laukaisivat hälyt täällä. Jos haluatte lisää niin kun makuualustoja, tossa on. Voi ottaa.
Eli... No niin! Hei, tervetuloa! Tämä majoituspaikka on nyt 65 metrin korkeudessa. Me siis toden totta tullaan yöpymään tänään täällä. Ensimmäistä kertaa kukaan yöpyy Puijon tornissa. Saapahan tämmösen yhden jutun taas täältä omalta to-do-listilta pois. Alright. Nyt ollaan katsottu tää. Meidän pitää, koska tää on vähän erikoistilanne, niin katsoa erilaisia erikoisneuvoja ja ohjeita sen suhteen, että jos tarvii vaikka evakuoida, eli lähteä täältä pois, jos tää torni jostain ihmeen syystä syttyy vaikka palamaan tai muuta. Joten me katsotaan ne kuntoon ja lähdetään tutustumaan Kuopioon. Tuttuhan se jo on, mutta käydään pyörähtämässä siellä. Terkkuja Kuopion torilta. Me lähdettiin metsästämään apteekkiä, jotta voitais ostaa kaikille korvatulpat. Yöpaikka on tuulinen ja humiseva ja tietysti ei auta asiaa yhtään se, että sieltä löytyy tämmönen saha, joka käy 247, eli meikä kuorsaamassa. Apteekkeja on miljoona tässä torin läheisyydessä, mutta nyt yritetään etsiä sitä, mikä on auki. Ehkä on tämä tässä Sokoksella. Sokoksen apteekki, älä petä. Lähdettiin äijän kanssa syömään. Mä tuhosin jo mun se Gesedian. Matti tuhoo sen. Siellä on burgeri. Villellä on wingsit. Ai ai ai. Kyllä nyt hölli. Ei viitte sinne ylös mennä vielä paleltumaan. Hengaillaan hetki. Jätin oikein herkkuja. Ei yhtään edes maistu. Ei nyt enää maistu. Silloin maistu, kun oltiin kaavassa, mutta nyt kun käytiin syömässä, niin ei maistu yhtään. Ei maistu kyllä. Kello on joku. Siis 11 ja meillä on tämän verran herkkua täällä. Vähän iltapalaa hei. Ei tuolla ole kuin 4,5 litraa lähdevettä. Joo, pitäähän vettä nyt olla. Tuolla ylhäällä ei tosiaan juoksevaa vettä ole. Ei vessaa, ei mitään. Me joudutaan tulee alas vessaan asioille, jos me halutaan meidän... Pareittain. Pareittain. Täällä on erittäin erikoisjärjestelyt. Mut sieltä tuleekin meidän sisälle päästä ja Mikael on vielä tuolla tuollaisessa tuvassa hoitamassa toimiaan. Saadaan otsalamput, mennään ylös. Itse asiassa sanoit sä siitä, että tuolla ei ole ikinä yöpynyt kukaan. Sanoin. Kukaan ei ole ikinä yöpynyt siellä. Me ollaan ekat, jotka yöpyy Puijon tornin tuolla ylhäällä. Rakennettu 6-3 toi tolppa tohon noin ja kirkasta siellä näyttäisi olevan. Katsotaan saadaan kunnon. Oispa silmälaput. Tässä on vähän naama jäätyypi, mutta tästä nyt ollaan. Vähän tuulee. Huipulla tuulee. Täällä Savon korkeuksissa. Sanotaanko nyt näin, että nää on taas näitä. Eipä ois voinut taas keksiä, että olisi ikinä tänne päädytty, mutta kokemus on tämäkin. Ja tiedän, että monille tärkeä paikka tää Puijon torni ja sit tietysti monille tuttu semmonen maamerkki, kun ajaa ohi. Esimerkiksi me aina nähdään tää, kun me mennään vajaaseen tusinaan tonne Sotkamoon. Mä aina sanon sen saman vitsin autossa, että kattokaa Näsinneula. Joo. Me ollaan nyt Näsinneulassa yöt. Mennään nyt sisälle. Täällä on lämmittelemään, toi tuuli on aika brutaali tossa on the open. Ja täällä jos edes veritellään työpistettä. Täällä on yksi pistoke. Ootspa Jaakki ottaa? Mä oon yleensä ottanut, mä oon ollut se MVP, joka ottaa. Mut ei täällä. Ai ei, että nyt siitä herkkuja. Nyt on herkku hetki. Rassit ja Pringlesit, no niin. Oi voi, ruvetaas. Tää on jännittäviä tarinoita. Oi, kauhutarinat. Tähän paikkaan varmaan liittyy kyllä jotain. Siis no varsinkin siihen majaan, mikä tuolla oli. Siellä oli vähän spooky meininki, kun niin siellä ei nyt ole mitään hirveästi toimintaa. Niin siellä olisi varmaan menisi jotain vanhojen hotelliasiakkaiden haamoja, jos menisi sinne yöllä. Se olisi muuten oikeasti aika... Mennään yöllä sinne. Meillä on taskulamput kuule. Niin on. Mennään yöllä sinne. Mennäänkö Aaven jahtiin? Aaven datalle vaan terveisiä. Missä on ghostboxi? Tarvittaisiin semmonen ghostboxi, voitaisiin kuunnella ja keskustella niiden kanssa. No johonkin kännykkään saa kuitenkin. FM-radio auki. Saadaan semmonen tunnelma. Supla-appi auki, sieltä kuunnellaan jotain loopia. Se on tarpeeksi lähellä. Alright. No. Tehkää te töitä. Niin. Ei, Mikael tekee. No Mikael tekee. Me Villen kanssa ja Maten kanssa ruvetaan herkutteleen. No hyvää huomenta. 8.41. Vajaa 10 minuuttia sitten tuli
tätä koko yötoimintaa ja tätä tämmöistä elämystoimintaa pyörittävä ukkeli täällä, joka vastasi tästä hommasta, niin reippaasti juoksi rappuista ylös ja huusi vaan semmoisen kunnon armeijan huomenen tänne mulle, ja sitten se meni tuohon pihalle huutamaan Mikaelille, Villelle ja Matelle kanssa. Vaikka me sovittiin, että me herättäisiin ysiltä tai jotain, mutta ehkä sillä tuli hätä, koska tuolla ulkona on nyt ihan hirveä sumu. Ja aika kostea tunnelma. Että onko tää kaikki hyvin, mutta nukuitko hyvin? No joo, kuulosti vaan siltä, että sataisi vettä. Tai se tuuli. Villekin sanoi samaa, että kuulosti, että on niinku vettä. Sitten vähän kuumatti, että olisi niinku kostaisi märkä. Mutta sitten oikeasti oli vaan perkeleen sumusta ja tuulta. No. Ihan ok. Ei ollut tyynyä, niin vähän sattuu niska. Joo, sama. Mä näytän tässä vähän supersiististi, niin kuin teille juuri kahvia, että vaan pölisee. Mistä lähtien sä oot ollut siisti? Häh? Mitä hittoa? Mä olisin vain kertoa, että mulla aamiaisella täällä tarjoltiin tässä, mikä se oli, Puijonmaja. Siisti. Voisitko nyt olla vähän tässä niin kuin mun puolella? Joo, ei vaan. Tää on kiva, kiva paikka ja mukavia tyyppejä. Mukava neiti tossa. Mukavia tyyppejä, joo. Tosi kiva niin kuin henkilökunta ja kivan näköinen. Täällä on nyt uudistettu kaikki paikat ja koko aika kehitetään kaikkia aktiviteetteillä. Ilmeisesti tää Puijonmäki on ollut vähän semmonen hukkatila nyt joitakin vuosia. Tässä on ollut tämmönen niin kuin hotelli, mikä ei ole nyt ollut pitkäaikaa käytössä ja muuta, niin nyt tätä on niin kuin ruvettu laittaa vähän kuntoon, joten nämä 5 vuoden sisään tämä on varmasti hyvin erilainen, niin kuin tämän paikanpitäjä meille tuossa vähän niin kuin lupaili. Aamukahvia tässä ja syötiin vähän riisipiirakkaa ja aika kiva. Tarkoitus olisi vielä mennä sinne, meillä on semmoinen ekstra aktiviteetti, mutta mä en tiedä vaikuttaako toi sumu mitään siihen. Täällä alhaalla ei kyllä ole niin sumusta kuin tuolla ylhäällä, joten ehkä me päästään tekemään se, vaikka kelit ei ole mitkä ihan parhaat. Kauhean kivan näköinen tämmönen paikka. Tässä voi vähän pelailla ja hengailla. Tämmönen tosi niinku komppi. Kivan näköinen tää design ylipäätään. Tää voi ostella kuulkaa kaikkea kivaa. Töppösiä ja kahvia ja näitä juomia. Virkistävä jalkakylpy suola. Täydellinen lahjaidea hei. Mä ostan tälläs. Sitten ollaan meidän Kuopion reissu toisella aktiviteetilla. Meille on järketty tällainen, että me mennään renkailla tämmönen alamäki täällä mäkihyppytornien lomassa. Laskeutumismäkeä pitkin mennään tommosella renkailla. Nousee johonkin 90, jopa 100 kilsaan tunnissa toi nopeus. Ahistaa. Kyllä ahistaa. Nyt kun näki ton niin alastulon mäen tossa, niin se on niin jyrkkä. Se on niin jyrkkä ihan oikein. Joo, aamulla oli kiva herätä, mutta nyt en tiedä. Mä oon joskus niin kuin Jonnena vetänyt semmosen ihan pienen mäkihyppytornin alastulomäen pulkalla. Ja sekin oli mulle jo vähän liikaa. Nyt on ekstriimiä tiedossa. On ekstriimiä tiedossa. Eiköhän lähetä tätä laskemaan mäkeä. Eihän tää tässä kamerassa miltään näytä, mutta tää on ihan suoraan sanottuna sairasta. On kyllä. Mikä ääni? Saakeli, miten hienon näköistä. En ikinä nähnyt näin lähellä. En ole mäkin hyppy ikinä ollut tällä. Huhhuh. Tästä vähän vauhtia kotimaan. Renkaan sinne ja pohjan väliin. Ja sit muista se kontakti tuolta rinteestä takaa käsillä. Tälle. Joo, silleen voit vähän enemmän painaa. Nosta vähän pyllyä taaksepäin vielä. Nosta pystympään asento. Joo. Ja sitten otat kontaktia silleen, että jos se pyrkii pyörähtää, niin tasoitat nyt sitä menoaluetta. Joo. Ja sä itse tuota luonnollisesti otat niin kuin kiinni niistä siinä vaiheessa, kun tietty vauhti tulee. Joo, katsotaan. Noniin, valmista. Miten hieno! Ai saakeli! Vitsi, toi oli kiva. Onneksi mä menin ensimmäisenä. Ei ehtinyt silleen miettimään tätä koko hommaa. Ja toi oli onneksi niin nopea toi lasku, että nyt on semmonen fiilis, että vois mennä niinku saman tien uudestaan. Koska toi on niinku ihan mielettömän hauskaa. Tää on niin hyvä fiilis, kun vaan niinku
pystyy niinku tavallaan ylittämään itsensä. Ja kyllä mäkin olin oikeasti aika silleen kahden vaiheella tossa, että no mitäköhän tästä nyt tulee. Mutta se on hyvä, kun tuolta mäen päältä ei edes silleen näe, että kuinka jyrkkä toi oikeasti on. Sitten se vähän helpotti sitä, että uskalsin niinku mennä. Ja sen jälkeen, kun sen uskaltaa kerran vetää, niin sit haluaa vaan saman tien uudestaan tonne ylös ja laskee uudestaan. Nyt mä pystyisin melkein jo vetämään tuon isomman tosta. En tiedä. En oikeesti. Ja sitten on tapoitna paata 20 minuuttia. Ja sitten valmis. Anna mennä vaan! Oi sana! Loistavaa! Oho, kyllä! Ai jumaa! Eikö se ollut hieno fiilis? On ihan mieletöntä. Mä olin heti kun mä tulin sille, että ei saakeli, tää on ihan parasta. On ihan sairasta. Ihan sairaan kivaa, huhkuu. Kiitos. Kyllä se Matti pitää saada vielä. Kyllä sen Maten pitää tulla. Ai kauhean. Kyllä nyt on vähän semmonen, että vois vielä ehkä kerran mennä. Kyllä. Oi herranjestas. Yritin ohjata, mutta tossa loppuun kohden vähän vaikeni se ohjaaminen. Oli se pikku hyppy tossa. Ai, mä en huomannut mitään. Mä olin hupp, kyllä mulla perse nousi ilmaa. Joo, toi on niin pieni. Nopea, ettei siinä niinku kerkeä edes miettimään. Jep. Alright, sieltä tulee varmaan Mikael seuraavaksi. No niin, let's go. Ihan älytön juttu, ihan älytön. Mikael! Let's go! Tiedättekö, kun mä painan niin vähän, niin toi vaan meni silleen ilmassa etkin. Vaan hetkoneen. Eiks se ollutkin sika? Ei toi ollut yhtään. Siis mä luulin, kun Ville huus aluksi sen sikana. Mm-hmm. Että ois niinku paha, mutta toi oli tosi kivaa. Joo, tää on tosi kivaa. Mä olin sitten jälkeen ihan niinku fiiliksi. Ihan siis päällä. Kyllä nyt Maten on kyllä pakko. Siis toi oli siis pulkkamäki, mut vaan... Ekstreme pulkkamäki. Mut siis vielä tuntui paljon turvallisemmat, kun niin. Pulkalla olisi käynyt tosi huonosti. Pulkalla voi käydä mitä vaan. Jep, toi oli niinku ihan tosi silleen, safe. Tosi smoothi. Kyllä. Ei se lähde mihinkään. Tosi. Matte, let's go! Matte! Se on hauskaa! Se on tosi kivaa! Toi on kauhean tilanne olla, koska jos sulla on yhtään semmonen epäilys ja ahistus siitä, että miten tää nyt menee, koska totta kai toi on ihan hemmetin pelottavaa, niin kyllä sitä niinku miettii kaksi kertaa ja vieläkin useammin. Ja nyt Matella on vielä se kiusallinen paine tossa, kun kaikki jo meni ja me ollaan silleen, nyt tulee. Ei pitäis liikaa ehkä toista tyrkyttää ja pakottaa tulee, mutta se katuu sitä. Nyt se on menossa siihen renkaaseen. Yes! Kyllä! Kyllä! Let's go! Yes! Se oli eeppi. Okei, kyllä mä voisin mennä uudestaan. No niin, let's go, hyvä. Kaikki uskalsi. Kaikki, toi oli ihan mahtavaa. Se oli todella pelottavaa. Ja se on hirveetä tuolla jahkailla. Se on pahin olla tuolla, mutta sit se on ohi nopeasti. Kyllä, kyllä. Hyvä äijät, jes. Hyvä Matte. No on tääkin oma seikkailunsa. Morjens. Ei saakeli mitkä näkymät. Häh? Terve! Pakko myöntää, että tää oli kyllä yksi siisteimpiä juttuja taas hetken. En ois voinut kuvitellakaan, että päätyis tekemään tällaista. Tai siis kokemaan ylipäätään. Kiitoksia Puijo Peak tästä elämyksestä. Ja Puijon pesis tottakai, että kutsumme tänne Kuopio. Ihan loistava, loistava päivä. Nyt on tullut tää Kuopion reissu päätökseen. Suuri kiitos Puijon pesikselle, että kutsumme, että sit tulee superhauska video. Tän videon jälkeen jossain vaiheessa se on siis tämmönen pesishaaste, toimistohaaste. Ja Puijo Piikille tietysti, joka järjestää näitä elämyksiä täällä. Tää on siis tämmönen nyppylä tässä, missä on Puijon torni. Ette voi olla missaamatta, kun ajatte ohi tai täällä päin.
Ja täällä on puhuttu meille koko ajan siitä, että täällä tullaan laajentamaan näitä palveluita. Eli tänne tullaan tekemään kaikkea tuommoista aktiviteettia. Ja toi rengasliuku nyt on yksi sellainen. Ja siitä sen verran vielä, että se on tosi hallittu tilanne, turvallinen, se vahditaan. Ja tosiaan älkää menkö ikinä omin päin laskemaan yhtään minnekään, vaan silloin kun on joku tämmönen. Siihen tarvitaan tosiaan lupa ja joku, joka vahtii siellä tornissa. Että tuollakin oli noita mäkihyppyharjoituksia, että se on varmasti vapaa se tie ja se on kaikille turvallista. Ja toi on siis tosi turvallista, vaikka pelottavalta näyttääkin. Mm. Joo, siis se oli kyllä niinku tosi stabiili. Joo. Oli. Et sitten niinku se mua jännitti varmaan niinku eniten, että se pyörähtää kauheasti ja flippaa ja kaikkea, mutta ei se siinä ollut mitään sen mahdollisuutta. Se meni tosi smoothisti. Jep, ja sit kun se on semmoista harjaa se mäki, niin se jarruttaa itse asiassa aika paljon. Mm, se oikein niin ottaa siihen silleen kiinni, tarttuu. Kyllä. Ja tämmösiä mahdollisuuksia ei hirveästi oo. Eli jos satut tuolle täällä päin, niin kannattaa hyödyntää se, koska lähimmät on jossain muualla päin Eurooppaa, sitten yli Sveitsissä. Eli aika niinku edistyksellistä. Tänne ollaan myös kaavailemassa kaikkea muuta siistiä. Toivottavasti niitä tulee, niitä palveluita, ja me saadaan taas kutsuja ja päästään sitten kokeilemaan niitä. Mutta mä linkkaan Puijopiikin tonne alas, jos haluatte käydä tutustumassa itse tähän. Hyvä idea, vaikka lahjaksi jollekin viedä tänne huutamaan tuohon alamäkeen. Kiitos todella paljon, että katsoitte tämän vlogin. Hettekä ihmeessä yläpöykkös tykkäsitte ja katsokaa näiden tyyppien kanavat. Ja me nähdään taas ensi kerralla. Moro! Moro!